Moikka! Tilasin täältä blippo.comista vähän japanilaisia herkkuja. Ja mun piti postissa jo rikkoa se paketti, kun se oli liian iso tähän postin pussiin, mutta ei se mitään. Katsotaan mitä täältä löytyy. Laitan sitten aina tähän videon päälle, kunkin tuotteen päälle siis, että mitä nämä oikeasti on, kun mä en nyt muista yhtään, mitä mä oon tilannut, kun siitä on jonkun aikaa. Katsotaanpas, onkohan se mennyt vanhaksi. No. Tässä on jotain tällaisia. Nämä taisi olla koala. Tommosia niin kuin keksejä, muistaakseni. Kukapa ei voisi vastustaa koalakakkuja. Söpyjä. Sitten on tämmönen pitkulainen. Siellä on söpö Nalle pizzan kanssa. Ja nämähän oli jotain tällaisia pizzalta maistuvia riisikakkusia. Sitten tulee tämmönen, missä on monta pussia. Tällaisia. Nämä taisi maistua jollekin niin kuin vihanneksille. Jotain tämmöisiä tikkuja, vihannestikkuja. Sitten oli tää Janjan. Mä muistan, että söinköhän mä just tämän merkkistä New Yorkissa. Siinä on tämmöisiä vehnätikkusia, mitä saa dipata suklaaseen. Ne oli ihan hyviä. Ja tosiaan, kun mä tilasin tuolta Blipposta nää, niin siellä oli melkein kaikki nää karkeista alennuksessa. Ja sit tässä oli, noin muistaakseni, suklaapalasia. Ja nää hirveesti kyllä kerro nää tuoteselosteet mitään. Sitten oli jotain, olikohan nää suklaapähkinöitä. Kyllä vaan. Joku hassun näköinen lintunen. Sitten mä tilasin pari viusettiä. Näitä mä oon aina halunnut päästä kokeilemaan. Tähän nää nyt sitten oli tai me palleroisia. Eikäs, siinä on siis idea tuo, että sekoitetaan veteen kaikkea ja sit siitä rupeaa muodostumaan näitä hassuja karkkeja. Siinä on eka setti ja sitten toinen setti oli väärinpäin. Toka setti on sitten tämmönen, missä on visuja. Rouva Moni 30V on aivan innoissaan näistä, kuulkaa sen voi sanoa. Kynsilakkakin on näköjään lähtenyt kynsistä, mutta ei sen anneta haitata. Ei anneta haitata menoa. Sitten tilasin vielä tämmösiä muistilappuja. Oi, miten söpöö. Mitenköhän tän saa auki? Onko tää nyt? No tuolta saa auki. Sitten katsotaan. Ho! No ihan vaan tavallisia valkoisia papereita. No nyt mä oon vähän pettynyt. Mä ajattelin, että ne olisi ollut jotenkin värillisiä papereita täällä sisällä. No ainakin tää kansi on kivan näköinen. Tää on tämmönen niinku kohoava kuvioinen. Sitten ostin tämmösiä tarroja. Tässä on nyt siis cupcakeseja, meitsin lemppareita. Yeah. Ja sitten oli tämmösiä matka-aiheisia. Mietin noin Lontoot säästäisin itselleni, jos siellä menen käymään, mutta sitten noin Pariisit voisin lahjoittaa ystävälle, jos se tarvitsee niitä, kun heillä on tulossa matka-aiheiset, tai siis matkustusaiheiset häät. Eli tämmönen kasa kaiken näköistä tuli tilattua tuolta Blipposta. En muista, menikö näihin nyt joku parisen kymppiä sitten. Rahnaan. Sitten siirrytään seuraavaan paketin pariin. Ja tämän tilasin tuolta oletkaunis.fi:stä. Ja tämän tilasin itse asiassa jonkun aikaa sitten. Siellä oli kaikki tuotteet. Minusta oliko se -20% vai mitä olikaan.
ne lähettää sitten nämä tälleen söpösti silkkipaperiin käärittynä. Tätä kertaa tilasin vaan kynsilakkoja, koska olenhan kynsilakkofriikki. Tällaisen Sinful Colorsin Let's Meet -nimisen värin. Vähän kesäväriä. Ja sitten tämä ei olekaan niin kesäinen. Kelrox. Tämmönen musta väri. Ja sitten toinen on tää Mintun vihreä. Mulla on ennestään tätä yksi ja se on tää punainen, mitä mulla on just nyt kynsissä. Ja mä oon tähän tosi tyytyväinen, että kestää viikonkin kynsissä tosi hyvin. Et nyt mulla on ollut joku, mitähän mulla on ollut, 1,5 viikkoa ja nyt se on ruvennut lähtemään osasta kynsiä pois. Sitten sieltä tuli tämmönen yllätyslahja, pikkuinen kuiva shampoo. Nämä on hyviä ottaa matkalle mukaan, nämä pikkupullot. Ja sitten rumpujen pärinää. Innostuin ostamaan Kylie Jennerin kynsilakkoja. On tunnustettava, että olen katsonut Kardashianieita. Miten mä nyt sen lausinkaan? Kardashianit -sarjaa. Häpeäkseni tämän tunnustan. Niin no, jotenkin oli sitten vaan pakko tilata tämä, kun näin, että siellä oli näitä myynnissä. Täällä lukee sitten tommosia. Ja täällä on tosi ihania värejä. Mulla ei nyt ollutkaan mitään sinisiä värejä pitkään aikaan, niin ajattelin, että tilataan sitten kerralla monta. Ja sitten tämä etenkin mua kiinnostaa. Tää on jotenkin aivan ihan... Se vähän niinku vaihtelee väriä siitä tässä kamerassa varmaan näin, mutta tosi upean näköinen. Et semmosta. Ei muuta kuin näihin tunnelmiin, täältä tähän. Valehtelin, eipäs mie muuten mentykään. Muistanut, että mun piti vielä hehkuttaa tätä ihanaa mummi ja minä -siivoussuihketta, jossa on polkkakarkki tuoksuna. Tää on aivan ihanaa. Se oikeesti tuoksuu niin minttukarkeille. Ja tää on tämmöstä niinku luonnonmukaisista aineista tehty. Tässä lukeekin. Mites siinä lukee? Kotimaisia kasviöljypohjaisia, eikä niitä ole testattu eläinkokeen. Kyllähän tää tietysti maksoi aika paljon. Ettei ollut peräti 10, mutta ajattelin, että kerranko sitä tällaista nyt sit ostaa kotimaista tuotetta. Ja on tää ollut hyvä. Ihan hyvä, että saa pyyhittyä pintoja tällä. Mut nyt oikeesti, nyt mä lopetan. Moikkelis, moi!